Tervehdys arvon kuuntelija, löysit Mattila-podcastin. Podcast, jossa ei ole päätä, häntää eikä järkeä. Ilari on käynyt parturissa ja Ilari on leikannut tukkaansa lyhyeksi, aivan liian lyhyeksi. Se on aivan kamalan nökenen tällä hetkellä. Enää puuttuu, että mä vedän kato viikset ja parra ja kaikki et pois. Viiksistä niin... et luovu. Ei siis, jos mä vetäisin tiedätkö, ihan kaiken pois, niin mä näytän 15-vuotiaat taas. Et. Juu, itse asiassa. Mä nuoru aivan saa. Pelkästään sen vaan heittänyt Fleda lähtenyt. Niin. Susta ei saa 15-vuotiaasta kuule kultarakas. Ei niin millään. Sä et ole edes 14-vuotiaana näyttänyt 15-vuotiaalta. No, koska sä et ole ollut 14. Silloin mä näytin 8-vuotiaalta. Mä olin joskus babyface, en nykyään enää. No juu, et. Kai se joku tupakoiminen ja alkoholin harrastaminen ja kaikki muu saattaa vähän vanhentaa. Tai töissä käyminen. Töissä käyminen kyllä vanhenta, mutta kela, metsi veti tänään koko päivän töissä silleen, että mä oon ottanut aamulla työpuhelimen himo. Voin muuten kertoa, että on hitusen verran rajoittavaa näin niin kuin juitsarille yrittää ilman puhelinta pärjätä koko päivän. No joo, ja kuinka monta missään on tältä viestiä puhelua? En mä uskaltanut katsoa tuonne puhelin. Mä totesin, että siellä on kuitenkin niin vitusti kaikkea, että se on ihan, siis mulle pitää maksaa palkkaa siitä, että mä avaan sen. Se on sitten huomenna aamulla, kun mä menen töihin, niin sit mä ensimmäisen tunnin perkaan puhelimesta kaikkea. Et siis, ei aina ei voi muistaa kaikkea. Ei, no mut siis se, että WhatsAppiahan mä oon pystynyt käyttämään. No joo, totta kai. Netti-WhatsAppi. Mutta... puhelu sinne on tullut tänään. Niin hyvin tärkeitä semmosia. No siis kyllä meidän porukalle kaikille sanoin, että mulla on puhelin jäänyt himaan, mutta... No, kuinka moni se muistaa sit lopulta? No se on tietysti asia erikseen, no, kuinka niin. Paljon yhteistyökumppanit ja asiakkaat ei soittele, mutta... Aspa tai niin kuin kuski tai yhteistyökumppanit, paljonko niin. Ne on mulle soittanut tämän päivän. Fuck no, nope. Odottaa huomiseen. En koske. Onko teillä hirveästi tämä viikko ennakoitua tai määrät noussut tuon loppuviikon takia millään tavalla? Siis tavaramäärissä ei ole näkynyt mitään, mutta kyllä tuossa nyt niin kuin vähän silleen sun tälleen varaudutaan lakkoihin. Et siis arvoisat kuuntelijat, tätä nauhoitetaan ennen tätä kuun vaihteen lakkoa, että tämä on nyt meille vielä ajankohtainen, kun tämä on teille historiaa. Paitsi itse asiassa tähän tulee tämän viikon sunnuntaina ulos jo, että ei sinänsä kaukaista historiaa. No ei hirveän kaukaista. Tämä on itse asiassa varmaan niin kuin ajankohtaisin jakso, mitä me ollaan vähän aikaa nauhoitettu. No kieltämättä ei. Ja on joo itse asiassa, totta. Niitä on kuitenkin siis ne ekat, mitä nyt ruvettiin nauhoittamaan, niin nyt on ollut tietysti, mutta sen jälkeen ollaan kyllä menty ihan hyvällä puskurilla. Juu. Ja varsinkin nyt, kun se vilska oli käymässä, niin sillä saatiin sitten niinku ihan hyvää, mutta sitten me vaan perseiltiin tässä taas. No välillä pitää perseillä. Se on ihan hauskaa. Niin. Ei, jopa töissä. Ja joku maksaa siitäkin uudesta palkkaa. Jopa myös semmoinen ihminen, joka on tällä hetkellä jossain hyvin pitkällä eikä edes tiedä siitä yhtään mitään. Sinullekin hyvin siis onko se vieläkin siellä reissus? On. Niin vittu. Sen verran mitä ymmärsin tänään näydältä toiselta, että oli tullut muistutus, että varmasti on paikalla, niin kuva Margaritasta ja toisessa kädessä sikari. Just vitu joo. Mutta sen verran mitä ymmärsin, että sinä päivän kun se lähti sinne, niin laitteli totta kai kuvaa terveisiä, että hän oli paikan päällä, no mikäs keli siellä oli? No siellä tuli vettä kuin Esterin perseestä. Joo, sen mä kuulin joo. Mikäs sen parka? Nahka on syyden kosta, että tulee pärkällä vuosikymmenen sateen. Paikassa, jos ei vittu saada ikinä. Sen jälkeen siis, hyvin pienessä hetkessä, kun pääsi paikan päällä ja totesi, tulee vettä, niin muuttui kostean mättään kyntäjä. No. Rakka lapsi on ollut monta eri nimeä. On kyllä, hän on kyllä todella rakas lapsi, ei siinä pääse kyllä yli ja ympäri. Mä huomasin, että tämä ei ollut uusi auto pihassa. Joo, se vaihtui, ransistori vaihtui hopeanuoleen. Paljon bongas lavaa? Paljon makso? Paljon bongas lavaa. Paljon bongas lavaa? Slangia. Bongas. Slaba. Niin, joo, bongaa mä nyt vielä niin kuin tavallaan. Tämä on yksinkertainen, kuinka paljon bongaa?
Siis, maksoi rahaa. En mä sitä nyt julkisesti rupea huutamaan. Maksoi rahaa. Satoja euroja. Satoja tuhansia euroja maksoi ja maksoin vittu käteisellä. Merkkaamattomana 5 euron seteleillä. Yli 20-30 vuotta. Meillä on minkä ikäinen toi? Joku 9? Vai 2000-luvun? 2000-lukuun nyt kuitenkin. Niin, no yli 20 vuotta vanhasta autosta satoja tuhansia. Niin kyllä se on aika paljon. Mm. Sekin on ruotsalainen vielä. Mm. Ruotsalainen maatalouskone. Mm. Kestää kuitenkin. On, ei siis. Toi on aivan saatana kestää. Tiedät paikan kamalan tuossa sulalla, missä käytin, niin nyt on leimaa tosiaan niin kuin pari viikkoa vanha. Joo, millä bensa, dieseli? Bensa. Ei se siis mä sitä ihan oikein mietin, että pitäisikö se ottaa kisseli, koska sit niin kun tiettyjä etuja voisi käyttää helpommin, mutta sit mä totesin, että mä kuitenkin käytän niitä etuja niin paljon vähemmän enää nykyään. Mm. Ja sit ihan yksinkertaisesti se, että se hintaero on niin ei mitään. Se on ihan totta tänä päivänä. Et se pitäisi ajaa niin typerät määrät, että kisseli näkyisi enää missään. No se periaatteessa siinä vaiheessa sun pitäisi asua täällä niin kuin oikeasti niin kuin susirajan toisella puolella, toisin sanoen. Mm. Sitten ehkä joo. Joo. No, et jos työmatka on niin kuin vähintään 100 km suuntaan, niin sitten. Mm. Josta itse asiassa oikein hyvä aasinsilta löytyi. Mm-hmm. Muutettiin PK-seudulta pienemmälle paikkakunnalle vaimoni lasten kanssa ja elämänlaatu parani 100-kertaisesti. Täällä on turvallisempaa, perheystävällisempää, rauhallisempaa, hyvästi Helsinki. Mulla on sellainen tunne, että me ollaan käyty tää läpi, mutta tää on vähän tällainen hyvä ikuisuusaihe. Ei itse asiassa ihan, oli vähän saman tyylinen, mutta niin kuin, ei ole kyllä ainakaan käyty läpi. Mutta siis tää aihehan on kyllä sellainen, että siis koska niin kuin tiedät, mä oon sullekin puhunut, että mä oon vuosikaudet haaveillut sitä, että mä lähden vittuun PK-seudulta. Mm-hmm. Niin se, että... No teknisesti ottaen sä tällä hetkellä asut vittu PK-seudun ulkopuolella. No, tän nyt pystyy vielä joustaa PK-seutuun. No... Jollain huumorin tajulla. Mä pidän PK-seudun rajaa 2/5. Että niin kuin, se on kuitenkin seutua. No, ja toika tarina ei kerro, että miten pitkälle Helsingistä. Niin, mutta siis se, että niin kuin, ennen Lahteen mä tuskin tuun pysähtymään. Mm-hmm. Että sit niin kuin siinä 12... Tai mitä on suoraan Lahteen, Suomi, Chicago? Siis en mä Lahteen muuta, että jos mä siihen sille akselille jää, niin sit se on Hollola tai Nastola. Mm-hmm. Ja okei, Nastola kuuluu Lahteen, mutta... Niin kuin Orimattilakin periaatteessa. Tämä on omansa, mutta niin kuin tuohon päijät hämättä siinä vaiheessa. Joo, kyllä. Mutta siis se, no että... joo, Hollola, miten tämä, eli sitten mä voisin sulle vittuilla, että miten se meni, että tämä korrosiokomedin, miten saada turpaa Suomen eri kunnissa, eli onko tämä on siis niin kuin Lahti kokkö, Hollola, niin tämä on se paikka, mihin tulakojen varaa asuu Lahdessa. No, mutta siis mulla ajatus on nimenomaan, siis tämä on hyvinkin solid niin kuin train of thought. Mm. PK-seudulla on täysin typerä hinnasto asumisessa, joka perustuu ensinnäkin siihen, että Kela maksaa sen lystin. Mm-hmm. Mutta toinen on se, että täällä on niin kuin Suomen paras julkinen liikenne. Mm-hmm. Se on ihan täysin yksiselitteisesti kulkee käsi kädessä. Mm. Vuokran hinnat. Julkinen liikenne. Joo, ja tänne kuitenkin kaikista eniten rakennetaan kaikkea uutta, mutta kyllä niin kuin, mä ymmärrän jo, että kun rakennetaan uusi talo, että joo, totta kai on niin kuin korkeimmat hinnat, mutta jos väärin alle 34-osista luukustakin aloit maksaa 800 000 euroa, niin kyllä se on vähän, se on aika järjetöntä. Joo. Ja se on aika vittu järjetöntä. Nimenomaan se, että jos mä oon niin kuin, no nyt tammikuussa käytin julkista liikennettä edellisen kerran heti 2019, niin mä en halua maksaa siitä julkisesta liikenteestä, mitä mä en käytä. No ei, ja toi itse asiassa tästä justiinsa, kun äsken mainittiin, että pikkuluukusta jos on tyhmää maksaa liikaa, niin kuin Gigantti aina sanoi, niin tää ei tästä kauankaan, kun oliko se viime vuoden lopulla vai, se oli just tuossa ennen vuoden vaihdetta, kun oli tämä, luutko tästä jostain uudesta kerrostalosta, mikä mä muista rakennettiin, kun se vain suunnitellaan tuonne, kun se rakennettiin jo, se oli johonkin West Endin lähelle Espooseen. Ja ihmeteltiin, kun kukaan ja jokainen kämppä on jotain niin kuin, 1,5 miljoonasta yli miljoonaan. Ja ihmetellään, kun ei ole vieläkään yhtä nostajaa kuulunut. Kumma juttu. Mm-hmm. Se, että niin kuin tällä hetkellä, kun korot on niin kuin täysin naurettavat, mm-hmm.
Niin kumma juttu, kukaan ei osta tollasta. Ei, ja jos sä niinku saat, vaikka sä saat ison asunnon yli niinku parillakin miljoonalla, joo, mutta se on vittu kerrostalo. Mm. Jos sulla on ton verran rahaa, niin et sä mihinkään vitun kerrostaloon muuta. Mm. Sulla on oma iso tontti, oma kotitalo. Juh. Eikä todellakaan pakolla Espoossa, vai ihan jossain muualla. Mm. Mutta siis joka tapauksessa se, että niin kun korona muutti peruuttamattomasti maailmaa siihen, että etätöiden mahdollisuus vain tulee kasvamaan, mm-hmm. niin se, että mä oon tässä nykyisessä vielä varmaan 3-4 vuotta sen mm-hmm. jälkeen nostan kytkintä, niin se, että 3-4 vuoden päästä etätöiden mahdollisuus on kasvanut ja kasvanut ja kasvanut, mm-hmm. olettaen, että itänaapuri ei tapa meitä kaikkia ydinaseilla, mm-hmm. niin minkä helvetin takia mä jäisin PK-seudulle maksamaan typeriä elinkustannuksia, jos pääsee niin kuin murto-osalla hinnasta jossain kauempana, missä on huomattavasti halvempaa ja huomattavasti rauhallisempaa, ja sieltä edelleen löytyy se sama vitu S-marketti. S-marketti ja monet muut tommoset, kun ei ole, ja sitten, että niin kuin ja joo, ne ei ole 24/7, ne saattaa olla vähän vanhanaikaisesti, että ehkä mennään 9-10 kiinni, mutta ei se ole vittu, että jos se on ennenkään ollut, niin kun se 24 ei ollut itselleen mikään pakollinen asia, eikä sitä hirveästi tule käytettyä, niin ei sitä osaa myöskään sitten kaivata esimerkiksi. Ja siis, no tällä hetkellä, jos mun vaihtoehdot on Nastola, Hollola ja toi Heinola, niin kaikista kolmesta löytyy lyhyen ajomatkan päässä joku, joka on 24H. Ja edelleen, se on ihan totta, mä tykkään tai käydä kaupassa joko työpäivän aikana, tai heti kotimatkalla. No, Pertuma on sitten vähän liian kaukana kaikesta. No ei se liian kaukana, mutta sitten taas siinäkin on huono paljon, kun Pertumaakin niin kun se on enemmän mökkiseutua. Juu. Ihan niin kuin Mäntyharjukin. Hyvin rauhallinen kyllä, mutta sitten mut mietin, että sieltäkin yrität tänä päivänä ihan sama ongelma saada niin pelkästään niin hyvä hintaista oikeasti mökkiä sieltä. Mm. Että jos et halua maksaa niin hyvän veriä. Niin noista pienemmistä pitäjistä nyt vielä saa niin kuin mökkejä ihan varsin kohtuuhintaan. Oo, mutta sitten totta kai se kunto ja kaikki on huomattavasti enemmän suositumpi kuin Pertunmaa, mm-hmm. mutta sillä seudulla kuitenkin on muitakin kuin Mäntyharjo. On. Ja, mutta siis, no nyt tuossa loppuvuodesta, kun sairastelin ja olin siellä mökillä, niin se, että sain safkani silleen sopivasti venytettyä siihen, että pahin kuume oli niin kuin alta pois, mutta sitten mä niin kuin mietin vielä, että mä en ole vielä siinä kunnossa, että mun oikeasti kannattaisi. Et pystyin toki ajaa himaan, mutta se ei ollut kannattavaa ja fiksua. Mm-hmm. Niin kun mä rupesin sitä miettimään, että no nyt mulla loppuu keskiviikkona safka, niin se, että jos mä lähden tuossa käymään kaupassa, niin se on 40 minuutin reissu plus kaupassaoloaikaa, että se on niin kuin 3:50, kun mä käyn hakemassa tähän maksalaatikkoon vähän, niin Ja riippuu tietenkin, mistä olisit käynyt hakemassa, niin, mikä kauppa. Ei, no mut lähimpään kauppaan. Ja mikä sulla on siellä päin, niin mökillä niin lähinkauppa, joku K-marketti? No siis, jos et halua mennä siihen Saleen, missä maksaa leipäpaketti 8 €. Niin, siis tämä, mikä on tuossa Pertunmaan Sale. Hetkona, missä kohtissa se oikein on? Siinä se on Pertunmaan keskustassa. Niin sanotussa keskustassa. Eikö niinpä se onkin, kun mulla niin. aina mä unohdan, että siellä saattaa siis nykyään Sale, kun mulla tulee aina totta kai ABC mieleen. Niin. Se on hyvä paikka. Ei, no se on Kuortti. Ja kun niin se oli jo Kuortti AB, vittu. Mutta siis se, että se, että mä olisin mennyt niin kuin Pertunmaan Saleen enkä Joutsan S-Markettiin, niin mä olisin säästänyt 5 minuuttia. Se on niin täysin vittu siinä puolivälissä se mökki. Aa, niin että on helppo palata te Joutsaan. Joo, kyllä, koska siellä on sitten jo S-Marketti. Ne on jo. Niin, ja totta kai sitten, jos on vähänkin niin kuin mukiin menevä ihminen, niin siinä on vielä positiivinen puoli, että siinä on Alkosalassa. No sekin. Niin. Mutta siis se, että 50 minuuttia olisi mennyt hakea maksalaatikko, ja sitten kun mun piti kuitenkin sieltä tulla sillä viikolla veke, niin se sama 50 minuuttia, niin vain puoli matkassa himaa. Niin. Niin. Se oli sitten vähän sellainen ja tollainen. Mutta siis tuohon joka tapauksessa siis se, että niin kun nahkahousuinen kostaja, kun osti Heinolasta sen kämpän, niin se mitä siis alle 40 maksoi niin kun omakotitalosta varsin kohtuu kokoisella tontilla. Mutta onko minkä kuntoinen? Siis eihän se mä käynyt sisällä, mutta se siihen tehtiin niin kuin sisälle varsin mittava remppa. Juu. Mutta sekin, että niin kuin
ne on sen tuttuja, jotka sille sen rempan tekee. Niin, no silloin niin se on vielä halvalla. Se ei ole mikään iso rakennusfirma, joka sen tulee tekemään, niin se on niin kuin hirvittävän paljon edullisempaa. On. Niin se, että sanotaan, että sillä olisi mennyt siihen 45, niin se on edelleen niin kuin siis todella hyvällä hinnalla. Mittavalla tontilla oleva omakotitalo. Ja se on vielä silleen niin kuin vähän siellä sivussa, reunassa, tien päässä. Että sinne ei todellakaan, että voi mennä ihan surutta, tiedätkö, aamukahvin kanssa siihen pihalle röökille aamulla munasilteen. Eikä kukaan ole katsomassa. No se on sun haaveesi, että voi mennä johonkin niin munasilla aamukahvin. Se on todellakin, että siis koska mökillä kun sen tekee, niin se on niin kuin parasta paskaa ikinä. Se on, no siis tosta tulee hyvin mieleen vanha työkaveri, edellisestä isosta jätefirmasta, jonka paita mulla taaskin on päällä, mistä se aina jaksoi mulla tutustua. No, mä oon niin, luottanut sun suhteen. Nimenomaan, niin tässä oli hieno se, että toi työkaveri, joka oli siis aikaisemmin jo maininnut, että oli umpistadilainen, mutta asuu nykyään Mäntsälässä, niin sanoi, että kyllä se niin kuin siinä vaiheessa alkoi niin kuin se idea niin kuin kasvaa asiaan, että, on, niin kuin, että ei tämä niin huono päätös ollut muuttaa tänne näin, kun on iso, paljon halvemmalla tuli tontti ja iso omakotitalo. Ja sanoin viimeinen päätös, niin kuin milloin, tai viimeinen asia, milloin tajus, niin kuin, että tämä on oikeasti hieno päätös, niin kuin, että kun kirjaimisesti meni aamukahvilla munasilla niin kuistille ja pälyille ympäriinsä, että lähimpää naapurikin taisi olla muistaakseni sen verran hyvät välit, että oliko se melkein kilometrin verran, että jos ei niin kuin kiikareita käytä, niin ei pakolla näe yhtään mitään, niin, se oli hieno tunne. Kyllä se itselleenkin kelpaa. Se ehkä jonain päivänä pitää katsoa. Niin ja siis ei se nyt niinku ihan oikeasti täysin tuulesta temmattu ajatus ole, että on se niinku maaseudulla, niin onhan siellä landella, pöndellä. Onhan siellä parempi lapsia kasvattaa. Onhan se. On enemmän niinku, vaikka Suomessa tykätään harrastaa tää kaupunkirakennuksessa, että kuitenkin säilytetään vähän tätä niinku luonnonmukaisuutta ja muuta, mutta sitten on eri asia sitten lähtee johonkin, missä on ihan oikeasti sitä mitään muuta kuin sitä vitun luontoa. Kyllä. Ja mahdollisimman vähän ihmisiä. Niin. Et siis kyllä se niinku, tuskin rupeen niinku ihan kuitenkaan ihan jonnekin hevon vittuun lähtemään. Mutta kyllä mä haluan silleen kauemmas lähteä, että en mä ole tunnissa alun Helsinkiin päästä. Että niin kuin se sellainen tunti puolitoista on sellainen sweet spotti. Ja tosiaan mieluummin nelospäätä. No päijät Hämeen tienoille periaatteessa niin, siinä vaiheessa. Et siis, Kymenlaakso on periaatteessa mahdollisuus sekin. Että ei se, niin kuin, ei se pois suljettu mahdollisuus. Mutta onko se sitten enemmän, onko siellä sitten Kymenlaaksosta, kun puhutaan, niin onko se enemmän siitä, että mihin päin Kymenlaaksoa? Ihan. En tiedä. En ole siis. No sanotaan siellä noita pikkupaikkakuntia nimenomaan löytyy. Mutta siis se, että toki Lahensuunnilta mulla löytyy kavereita. Tai siis ihmisiä, joita mä kutsun kavereiksi. Ne eivät pakolla samaa asiasta samaa mieltä. Tuskin ovat samaa mieltä, kun eivät soittelekaan, saatanat. Siinä mielessä se olisi niinku parempi suunta mulle. Tai siinäkin oi, mielessä. Jos mä kuulisin ikinä, että sä sanoit, että asun nykyään Kouvolassa, niin joo, en tule enää ikinä käymään. Jumala. No siis kyllä täytyy sanoa, että paljon pitää asioita tapahtua, että minä Kouvostoliittoa suostuisin muuttamaan. Tosi, siitä voi aina ajaa ohi hyvin. Voi siellä käydä, mutta ei siellä kyllä halua asua. Tai joo, ja siis, no okei, no nykyisen Kouvolan alueella niin kuin käy ihan mielellään, koska siellä on yksi aivan ihana ihminen, joka ei varmastikaan halua, että hänen nimeään tulee mainituksi tässä. No mitä takuraa? Ei hirveästi, ei muutenkaan nimiä mainita. Niin, niin mutta Kirpulle pitää silti lähettää terveisiä tässä kohtaa. Joo. Niin en kyllä Kouvolaa, ei. Vaikka siellä onkin. Mut se, että siellä on yksi hyvä tyyppi, niin. Ei se kyllä vielä tee Kouvolasta siedettävää paikkaa. No ei, ja pelkästään nimi Kouvostoliitto itse. Se on vähän kuin tyhmä saalo, mutta ei tykki mennyt. Se ei ole ihan tuulesta temmattu. Siinä on jotain totuuden jyvää. Kyllä. Mutta se esimerkiksi, että jos se nyt sit on vaikka Nastola, niin siitähän nyt on sitten niin kulliluikaus, että jos nyt haluaa sitten kaverin luona käydä. No niin, siitä on lyhyt matka Lahteen ja hyvin äkkiä pääsee suoraan takaisin Nelostielle. Niin, juu.
Ja Nastola on todella mukavan oloinen seutu sen verran, mitä teidän puolesta siellä tuli jaettua. Ja siinä heti niin kuin ennen Nastolaakin, että pienenä välilihana Lastola ja Lahden välillä, niin Villähde. Villähde on tosi kiva seutu jo. On. Ja sehän jatkuu sinne molemmille sivuille ihan vitusti, että sehän alkaa niin jo tosi kaukana hevon perseestä, että silloin joskus muinoin ennen vanhaa, kun minäkin vielä ajoin, niin tuli ajettu Orimattilasta kato suoraan Villähteelle. Ja kun piti Nastolaa mennä, niin siinä jotain pudotti Villähteelle ehkä, ja sitten siitä Nastolaa ja siitä Lahteen. Hyvä seutu, ja onhan sieltä hirveän tunnettu ihmisiä, aina ketään niin semmoinen, joka voi sanoa niin oikeasti niin koko Suomen maalla niin tunnettu nimi, niin kuka ne tekänä tulisi mieleen, niin Valtteri Bottas, formulamies. Niinkin pienestä pitäjästä. Ai se on Villähteeltä. Ei, se on Nastolasta. Ah. No ei se Nastolakaan kyllä mikään iso paikka ole. On siellä S-Marketti ja... Siellä on S-Marketti, Lidl ja K-Marketti ja pari kuppilaa, niin... Ja ABC. On se siinä. Joo, siinä on tullut hyvin monta kertaa vierautua. Joo, ei, mä oon vienyt sinne pakkasiakin joskus. Mä en koskaan käynyt mitään viemässä, mutta kävin monta kertaa kyllä sieltä hakemassa purtavaa muuta, kun oli kotimatkalla edellisessä työpaikassa, niin siinä matkan varrella hyvin. Tai sitten, että jos oli menossa Koivustoliittoa päin, niin mikäs sen parempi? Se on kyllä edelleen, mä en tajua sitä, että minkä saatanan logistiikan mukaan toi on kannattava. Saksalaisen logistiikan mukaan. Niin, kaasu, ja jos armon kuulijat ihmettelee, niin 18 tonninen, eli tämmöinen perus kaksijakselinen jakelukuorma-auto, niin sillä joka päivä Keravalta Kouvolaan ja takaisin. Lahden kautta. Välillä Lahden kautta, joskus hyvin harvoin se päivä saattoi olla, ettei ollut Lahden suunnalle mitään, mutta Kouvolasta liittoen senkin edestä. Ja ikimuistan ne, niin kuin tämmöinen, jopa logistiikan alalla löytyy välillä tämmöisiä hyvin typeriä tempauksia, missä ei oikeasti tuntuu, että niin kuin, miksi vittu tätä pitää tehdä, mikä helvetin järki tässä on. Ikuisesti muistan tämmöisen, kun meillähän oli keskiviikko, oli tosi hiljainen päivä. Et silloin jopa oikeasti mietittiin, että kuka tekee mitä, niin mulla ei ollut kuin, Kouvolaan ei ollut kuin yksi paketti. Ja se oli totta kai kuin siinä luki Speedi, eli sehän on totta kai kiireellinen. Tuttu asiakas keskustan kupeessa Kouvolassa, ja ei ollut mitään muuta kuin pari poran terää koko saatanan paketissa. Ja ne löikään kouraa, sanoi, että no, kun se on Speedi, se pitää viedä. Mun jako, niin kuin periaatteessa lavat ja kaikki muut kamat jäi pelkästään niin kuin tohon Renkomäen suunnalle. Sen jälkeen mulla ei ole mitään autossa. Niin oletat sä, että mä vittu otan siitä Renkomäestä ja yhden vitun paketin, 200 grammaisen paketin kanssa lähden niin kuin oikeasti tyhjällä autolla Kouvolaan. Ja kyllä, lähdin. Kun piti viedä, kun oli niin kiireellinen. Asiakas kans vähän katsoi silmät pyöreä, kun mä kerron tarinaa, että onko tossa teidän touhus mitään järkeä. No, sitä mäkin välillä mietin. Kysyin, no, että eikö se olisi ollut halvemmaksi vittu. Mä ymmärrän, että joo, on joku tuntihinta ja muuta, mutta yritin sanoa, että ihan sama, niin kuin tehkää jotain, lyökää vaikka vittu taksikuskille kouraan, sanotte perille. Että niin kuin, vittu, isolla autolla siis tyhjänä Kouvolaan ja tyhjänä pois. No siis sinulle mä olisin tuossa kohtaa tehnyt peliliikkeen, kuitannut sen, soittanut asiakkaalle, että hei, tässä on tällainen, jos joku soittaa kysyy, niin sä oot saanut tämän piste. No joo, no on hauska, kun asiakkaalle pääsin paikan päälle ja kerroin sinut, niin no aika tyhmähän tänään tuodaan yksi paketti, kun sä tuut huomenna lisää, mikä piti hyvin paikkansa, niin seuraavana päivänä lisää, ja ylipuolelta oli pelkästään Kouvolan suuntaan, että se olisi ihan hyvin voinut, mutta siellä kato, kun tietyt ihmiset on sitä mieltä, kun sen nyt pitää viedä, kun siinä lukee näin ja näin, vaikka ne tiedostaa itse, että ei siinä vittuakaan järkeä ole. No siis, muu on kolmikirjaiminen kuljetusyhtiö, mikä kuljettaa elintarvikkeita, pitää ei mainita tietenkään, koska... Mutta tämmöisiä tietyn värisiä autoja. Joo, nimenomaan näitä tällaisia. Niin, meidän samoissa paikoissa on jopa vähän yhdistelmilläkin, kuten Hyvinkäällä. Joo, kyllä, kyllä. Niin, siinä on taitavi, ne jotka eivät tiedä, tämä on Hyvinkää Prisma, mutta ei varmaan hyvin harvaa käynyt lastauslaitureilla, mutta se, että kun pääsee näkemään sen kyseisen paikan ja siellä täysperävaunuun niin kikkaa menemään, siis, niin se on... Sä puhut nyt eri poljusta. Ahaa, mikäs toinen? Siis tällainen niin kuin toinen elintarvikkeita kuljettava kolmikirjaiminen. No, anyway. Heidän joitsarinsa kanssa otimme muuan päivänä yhteen, että onko tässä mitään järkeä. Ja siis ei ollut, tiesin kysyessänikin jo, mutta lähdin viemään kuorma-autolla Kärkölään yhtä pakettia broileria.
koska se piti saada. Ja kun pääsin Kärkölään sen vitun broiskupaketin kanssa, niin siellä keittää täti totesi, että hän olisi voinut ihan hyvin tuosta S-Marketista käydä hakemassa, jos hän olisi tämän tiennyt. Ja mä totesin silleen, että niin no, sitä minäkin tuossa sanoin, mutta nyt sitten muuten tuli tälle broiskulle kilohintaa. Tuosta tulee jotenkin ihana flashback erääseen toiseen, tai firma, missä ajoin ekan kerran elintarvikkeita, niin heillähän ei ole siis jakeluajoa enää ollenkaan, vaan ajettiin itse Helsingistä elintarvikkeita. Niin, tuli tämmöinen hieno tapaus, että meillä oli yksi kaveri iltavuorossa, se ajoi tuosta, mihin ajoi lavatavaraa, niin sitten aina niin fiksu kaverihan käy kyselemässä, että oliko nämä tässä näin. No hän ei ollut tajunnut käydä kysyä, mutta kukaan muukaan ei ollut tajunnut muistaa sanoa niin mihinkään suuntaan, että tuolla oli 3 Finlavallista muuten vielä niin. Ja se huomattiin seuraavana päivänä. Niin nämä oli todennut, että ei meillä mikään kiire niille. Että ei se haittaa, ne tulee. Käyttämättä nimeä, koska mä joudun sensuroimaan noin jälkeenpäin ja se on perseestä kaivella noita. Voidaan ottaa uusiksi. No niin, ei tarvii. Mä vaan tänne merkkailen itselleni ja kirjoan sinulle No sanotaan kyseisen puljun, hän totesi, että ei heillä niillä kamolla, että jos ne niin kuin viikonlopun aikanakin tulee tai perjantaina illasta, niin sille ei ole mikään kiire. No mutta tämä kyseinen pulju ajattelee, että ne on pakko saada, niin se oli ihana perjantaina päivä, kun mä olin siis keskiviikko torstain välisenä yönä nukkunut ehkä 1,5 tuntia. En saanut unta, vedin yli 14-tuntisen päivän, tulin himaan, yritin saada unta, totesin, että ei tästä tule yhtään mitään. Olin tyhmä ja lähdin samoilla silmillä töihin, 1,30 lastaamaan, tein yli 10-tuntisen päivän, ajattelin, että nyt on perjantaan palkkapäivä, nyt mä pääsen hyvin saamaan, nyt mä pääsen niin kuin nukkumaan. No, ei mitään, tulin takaisin lähden tuonne terminaalille katsomaan, katsottiin, että se rullakota autosta kirtaa tunnit ja kovaa vauhtia himaan, niin pääsen lähettämään ovesta sisään katselemaan silleen, mikäs juttu tää on, kun siellä yhtäkkiä lihalaatikoita heitellään, sinä ottaa tontoon. Mitä täällä tapahtuu, niin kuljetuspäällikkö tuli sitten, sen paikan kuljetuspäällikkö tuli sanomaan, joo, kertoo sitten tämän lavatilanteen ja sanoo, että sulle noita, toi ottaa noita, mä otan vielä niin kuin lihalaatikoita, missä on jotain salaattipusseja ja muuta tuommoista paskaa, niin lähden niin kuin otan autoa ja lähden niin kuin heittelemään. Sanoin, kun ne pitää tänään saada perille mukamas heidän mielestään. Asiakas oli ihan eri mieltä. Niin kyllä, yksi kaveri ajoi Helsinki-Vantaan Espoo, yksi lähti tuonne Päijät-Hämeen suuntaan, meikä poika sitten lähti, mä en silloin vielä hirveästi sun kotikulmiesi tuntenut. Saati kaikkea, mitä siihen lähialueelle kuuluu. Niin lähdin sitten päiväkoteja että kouluja jakelemaan kuorma-autolla. Ja mä olin muutenkin niin helvetin yliväsynyt, niin sehän meni niinkin hienosti, että olin unohtanut auton laturin. Mulla loppu puhelimesta akku, että mulla ei ole navigaattoria. Firman puhelin kyllä loutu, mutta se oli vanha nokialainen, millä ei niin oikein tehnyt mitään muuta kuin soittaa tekstassa. Niin lähdin ajelemaan ja soittaa 02 ja puhelin vanha kunnon puhelinluettua käyttää niin kuin etsimään oikeita osoitteita. Ja aina kun mä pääsin johonkin koululle tai päiväkodille ja kerron tilanteen ja ihmettelen, kun mä tuun iltapäivästä niin kuin muutaman porkkanaraste pussin kanssa, mikä juttu tää niin kuin on. Sitten kun mä selitän tilanteen, niin nämä on nämä, mitä olisi tullut niin kuin normaalisti maanantain kuormassa heille. Että no, mutta kiva tietää, että nämä tuli nyt tälleen perjantaina. Aha. Eli näillä ei ole mikään kiire. Ei niillä ollut oikeasti mikään kiire. Joo. Tervetuloa logistiikka-alalle. Joskus tehdään. Tämä on ihan, kuten olen vuosia jo sanonut, ei riitä itse enää edes 10 vuotta, sanotaan, että välttämättä ei riitä 15 vuottakaan, mutta logistiikka ja logiikka eivät kulje käsi kädessä. Ei. Se on kyllä siis hämmästyttävää, miten niin kuin vaikeasti asiat voidaan oikeasti ei, tehdä. Ei, siis se on niin kuin niin täysin takaperoinen ajatus, että asiakas on aina oikeassa. On. Että niin kun nämä laitokset, joiden kanssa me ollaan tekemisissä, niin se on niille niin kun mahdoton konsepti, että asiakas ei saakaan tänään sitä tavaraa. Mm. Ja niin kun tässä on jollain tavalla vaikka asiakkaan oma vika, että esimerkiksi unohti laittaa puhelinnumeron jonkun tarkan osoitteen, ihan sama jotain. Mm. Mm. Joo, siis kyllä nämä on niin kun
Vaikka ne on jo arkipäivää, niin vituttaa ne silti. Joo. Yksinkertaisesti. Ei, ja siis kyllä mä sen ymmärrän, että jos tulee jotain, että oot tilannut vittu perseen päristimeen ja et saakaan sitä silloin, kun se pitäisi saada, niin kyllähän se vituttaa odottaa seuraavaan päivään. Mutta jos se toisaalta olisi ollut kiireinen, niin sä olisit hakenut sen itse aikaisemmin tai maksanut siitä erityiskuljetuksesta niin, että sä saat sen vittu 7,59 kouraas. Koska rakkaat kuuntelijat, se on mahdollista, jos te haluatte sen vitun pakettinne johonkin paikkaan, johonkin tiettyyn aikaan, tai vittu jauhelihapakettinne, tai vittu ihan sen perseen päristimenne, niin kyllä, se onnistuu aina. No. Ei muuta kuin kättä taskuun, niin kyllä tuodaan vittu vaikka helikopterilla se saatana perseen päristin siihen kääntöpaikalle. Se on ihan totta. Tuosta tuli hyvin tämmöinen muista kaveri, kun oli aikoinaan tuossa Tikkurilantien varressa, on semmoinen hyvin iso saksalainen toimija. Niillähän puljuu ympäri Suomea. Ja niin sanoit, kun hän oli siis, monta vuotta se oli siellä duunissa, niin kun noin paketteja lemppasi, oli tullut kärry pohjoisesta. Oli kattonut sitä, yksi paketti oli niin herättänyt mielenkiintoa porukalle. Se ei ollut iso mikään painava paketti, niin oli kattonut, että se oli niin kuin osoite, oli olisiko ollut, että lähettäjä oli Kemissä. Ja sitten hän rupesi katsoa sitä pakettia tarkemmin, mihin sitä niin vastaanottaa. Ne katsoi osoitteet, nimet ja oikein Google kävi katsomassa, niin te olette niin kuin, tämä paketti menisi niin kuin se, kuka sen lähetti, niin se vastaanottaja, eli asiakas, oli niin kuin viereinen ovi samassa saatanan rakennuksessa. Niin ihmetteli totta kai vähän niin kuin, mitä helvettiä tämä täällä niin kuin etelässä tekee. Niin totta kai, kun ne olisi mennyt 5 metriä tuosta noin ovesta antaa se suoraan kouraan. Mutta kato, kun meidän alalla, kun on tämmöinen, kun on isotoimijat, niin jos sä lähetät tietyn verran tavaraa, tietyn toimijan kautta, niin sä saat mahdollisesti alennuksen jonkun tietyn kiinteän hinnan. Niin sit tulee tämmösiä vitun typeryksiä, koska sä lähti sit samalla kärryllä toisen kuskin, mitä etelässä purettiin ja katsoi, sit kun piti lähteä tavaraa pohjoiseen, niin se lähti takaisin kyllä pohjoiseen. Saman päivän aikana. Samalla saatana kärryllä ja samalla autolla eri kuskin toimesta. Mutta totta kai kävi sen niin kuin, mitä sieltä nyt tänne on joku 600 kilometriä, kun se nyt on. 5-600 kilometriä, kävi semmoisen 1500 kilometrin niin kuin lenkin heittämässä parin päivän aikana, että pääsi sitten lopulta perille. Niin. Joo, ja siis tuohon logistiikkaan, niin siis sama kolmikirjaiminen yhtiö, niin oli mulla oli Mäntsälässä nouto, vakinouto, tai ei ollut vakinouto, mutta monta kertaa viikossa kävin, ettei ollut kiinteänä päivänä aikaa, mutta monta kertaa viikossa kävin. Ja ne kamat piti saada sitten pohjoisen kärryyn. Onko tämä kyseinen kolmikirjaiminen firma, nyt tuli äkkiseltään semmoinen muisto, joku semmoinen, mikä sijaitsee tuossa lentokentän läheisyydessä? Kyllä on. Ja meiltä mahdollisesti saatetaan ajaa sen paikan ja Sipoon väliä hyvinkin tiuhaa tahtia. Ei puhuta pakkasista, vaan tuoretavarasta. On kyllä siinä siis saman tien varressa löytyy heidän terminaalinsa. Mutta nyt tiedän tasan tarkkaan, kenestä kyllä. Eikös tämä mun nykyinen, jos muistat millä autolla mä nykyään ajelen, niin sehän on, taitaa olla näiden entinen ajokki itse asiassa, jos kyljessä lukee. Saattaa olla, en muista. Joo, kyllä. Kyllä. On itse asiassa, joo. Näkyy ne vanhat tarran pohjat. En muista noin tarkkaan enää, kun en ole enää luen kiitos niiden kanssa tekemisissä, mutta siis mitähän mä olin? Niin Mäntsälästä minä toin sitten. Toki tietysti ei se nyt ollut mulle silleen big deal. Että niin kuin mä nyt olin sitten Mäntsälän ohjaajamassa kuitenkin. Mutta siinä kohtaa, kun työpäivät melko usein alkoi olemaan jo laittoman puolella, niin siinä oli vähän silleen, niin kuin, että no huvittaako mua nyt oikeasti pysähtyä tässä vielä Mäntsälään hakee toi vitun lava. Tai ne parikin vitun lavaa. Kun se rekka, joka lähtee Vantaalta, ajaa Mäntsälän ohi. Nimenomaan. Niin se ei voi pysähtyä siihen ottamaan niitä kyytiin. Mutta niillä on kuitenkin niin vitun kiire niillä kamoilla, että ne pitää aina saada, että se kärry odotti Vantaalla mua. Että mä tuon sille ne lavat kyytiin. Ja sit niillä oli kiire. Se on logistiikkaa parhaimmillaan. On. Että tavallaan niin mä sitä niin jokusenkin kerran olin niille. Se on vähän kuin tää podcast, että se ei päätä häntä eikä järkeä. Ei todella. Ei.
että niin kuin ja sitten ihmetellään, minkä takia tälläkin alalla on niin jumalaton niin kuin työntekijäpula. Se on yksi osa syy. Se johtuu yksinkertaisesti siitä, että ala on kilpailutettu paskaksi ja niin kuin kuljettajille ei ole varaa maksaa enempää, koska katteet on niin pienet. Mutta tämä on yksi semmoinen, sitten, kun jotkut käy kokeilemassa tai kun, niin kuin on lähtenyt pois, niin osaa kertoa eteenpäin, niin kuin, että minkälaista sekoilua tämä pahimmillaan on. Että on niin kuin jopa niin kuin, ei se että niin kuin on aina kiire, paskapalkkaa muuta, mutta sitten joutuu, niin kuin mekin kun ollaan niin pitkään oltu alalla, niin nähty kaiken näköistä spedeilyä, niin kuin on sitten iso tai pieni toimija. Just tämmöisiä niin kuin aivan järjettömiä, just että joku vitu kanajohelihapaketin takia, broileripaketin takia lähdetään sinne tänne tänne tai että rekka odotetaan täällä näin, kun se voisi vittu ottaa ja ajaa saatana käydä hakeni itse. Mutta sitten taas toisaalta, kuten monessakin ammatissa, tai kaikissa ammateissa, niin on puolensa ja puolensa, joka en mä tiedä, miten mä sain tämänkin asian silloin taas päähäni, mutta siis löytyy sitten näitä kevennyksiä, että niin kun, ei mainita asiakkaiden nimiä tietenkään, mutta tässä kohtaa, kun on syytä olettaa, että kyseessä ei ole asiakkaan oikea nimi, niin sen voi tässä mainita, mutta siis meille tuli paketti vastaan. Vastaanottajana oli Jooseppi Kyrpä. Ja siis kipattelin sille varmaan viikon itsekseni. Ja se on mulla siis, kun meillä on sähköinen järjestelmä tietysti, niin mä oon sen vastaanottajan, sen pakettikortin, mä oon tallentanut itselleni koneelle. Sanoit, että siinä oli joku hauska osoitekin vielä. Ei, kyllä se oli siis niinku ihan legit osoite. Ja siis paketti oli muuten niinku ihan legit, mutta... Oh, ja myönnä ihan siis suoraan. Toki se, että mistä paketti oli lähetetty, niin Jooseppi Kyrpä oli kyllä sellainen, niinku, että make sense. Mikä sinänsä hauskaa, että käytät tällaista hienoa nimeä. Mutta sitten sulla on kuitenkin sun oikea sähköposti siinä alla. No totta kai. Mikä oli silleen niin kuin, että... Mutta myönnä pois, että heti ensimmäinen, kun näyttö on Jooseppi Kyrpä, niin sulle ei tullut mitään muuta kuin kummeli kultakuume mieleen. Mä vähän veikkaan, että se on odotettukin, mutta siis se oli tosiaan me aamulla siellä rakennettiin porukalle. Varmaan siis puolet terminaalista juostiin läpi silleen, kato tätä! Sä et ikinä usko, mitä tutiinkaamaa! Ja se oli ihan oikeesti, siis oltiin niin kakaralauma siinä, niin kuin juostiin ja kaikki kikatti sen. No niitä niin, että once in a lifetime, että ei varmaan ole, ei jumalauta. Kun joku niinku kertoo, että tämmöistä oli, ei varmaan pidä paikkaa. Niin, vittu, kato nyt ihan oikeesti, niin sulla on kuva todistetta suoraan lyö sen paketin kohdalla. Tsiika nyt ihan oikeesti. Ei vittu, oot todellista. Valitettavasti mä en voisi sitä sulle kaivaa, koska no, tietysti se, että asiakastietosuoja ja niin edespäin. Mutta siis mä en pysty, koska mä en pääse tolla koneella meidän niin kuin, serverille sisään, jos en mä ole tiettyyn wifi-verkkoon kirjautuneena. Mm-hmm. Ja jostain syystä mun työpuhelimen jaettu verkko ei kuulu tähän, mitä itse pari kertaa käynyt mielessä. Pitäisi varmaan ehkä silleen, niin kuin, käydä meidän IT-tuen kanssa vähän silleen, että vittittekö laittaa jonkun rastin johonkin ruutuun, että tässähän nyt ei ole mitään järkeä, jos mun työpuhelimesta jaan verkon, niin mä en pääse meidän serverille mun koneella. Jos ei muuta, niin otat kuva ja laitat WhatsAppiin. En mä nyt tietenkään voi sitä oikeasti jakaa, koska ei ole niin justiin. Uskotaan kyllä, koska sanotaan, monille muille tuo voisi kuulostaa niin hullulle ja uskomattomalle tarinalle, mutta itse kun on ollut kanssa sen verran pitkään tällä alalla, niin mikään tuommoinen ei enää tule yllätyksenä millään tavalla. Ja siis parashan, mitä mulla on, tai parhaita, mitä mulla on ikinä tullut vastaan, on itse asiassa hetkinen. Rikos on vanhentunut. Siitä on niin paljon aikaa. Niin Espoossa tuli vastaan Veli Humalainen. Veli Humalainen? Se on niin kuin sellainen. Mutta sitäkin parempi. Aina ja ikuisesti mieleeni juurtunut lapsuuden maisemistani löytynyt Jorma Jortikkala. Oli vanhempi mies siinä kohtaa, että sen maailman aikaan Jortikka ei ole tarkoittanut sitä ja Jorma ei ole tarkoittanut sitä, mutta se, että niinku sit nuorena se jakso niinku hymyilyttää, että jonkun nimi on Jorma Jortikkala. Joo, no sanotaanko, että kyllä se meillekin hymyä toi oikeata nimeä ei mainita, mutta lempinimeä voi mainita, niin oma niin kuin vanha ammattikoulun opettaja autopuolelta niin oli siis lempinimi oli Jammusetä.
Ja en tiedä kuka, enkä haluakaan varmaan tietää kuka sen on keksinyt, mutta sanotaan se nimi jotenkin tietyllä tapaa, kun sä kuulet sen, niin miltähän se kaveri näyttää, kun sä näet sen kaverin ekan kerran ja kuulet, kun se puhuu, niin kyllä se niin jotenkin se... Se nimi vaan jotenkin saman tien sä ymmärrät, että toi jotenkin sopii siihen, että kuitenkin yli pari metriä pituutta, oli vaan niin kuin lämpänä eläkeikää oleva kaveri ja aivan helvetin matala viskiääni. Niin ja aivan niin kuin, jos me ollaan pervoja jollain tapaa, niin se on niin kuin sitten potenssiin 10 vähintään, että se on niin kuin ihan omaa luokkaansa, niin se jotenkin se nimi oli täydellinen. Mm-hmm. Helvetin hyvä opettaja, ei siinä mitään, mutta välillä joutuu niitä senkin pervoilua itsekin väliin vähän katsoa vierestä, että ei jumalauta. Mm-hmm. Mut hieno mies. Kyllä, mutta nyt väärä nappi. Onko piuha kiinni? Mut mitä ne tapahtuu? Eipäs kun niitä on tää sama ongelma. No niin, mä lisään tähän banjon. Myöhemmin. Fix it in post! Jokainen muusikko osaa arvostaa tätä. Fix it in post! Häiritsee minun ja poikaystävän pituusero, koska se on alle 10 senttimetriä ja on aina ollut epävarma pituudesta, kun on pidempi. Tuntuu siltä, että hän on se oikea. Pääsenkö ikinä yli tästä? Kyllä, koska toi on yksi semmoinen, niin kun mä ymmärrän, että joillakin on, ei se, että olet niin kun epävarma itsestä se muuta, mutta toi on yksi semmoinen asia, mitä mä en ole ikinä ymmärtänyt. Et mitä vittua sillä on väliä, kumpi teistä on pidempi? Mm. Niin kun, Kyllä mä ymmärrän, että jos teillä on, niin kun sanotaan, että pituusero on yli 50 senttiä heittämällä, niin kun, että toinen on 2 metriä, toinen on 150 senttiä ja muuta, niin siinä saattaa... Niin siinä on käytännön asiat tulee vastaan. Joo. Kaikki meistä on varmasti nähnyt sen kuvan Shagista ja sen muijasta. Joo. Mutta just tommonen niin 5 senttiä sinne tänne näin, niin, kuin, niin vittu... Mitä silloin vittu väli? Tuo on yhtä sama kuin tämmönen vanha aikana, että, just, että on paha, jos niin miehelle paha, niin kuin, tai jotkut katsoo kierron, niin jos nainen tienaa enemmän kuin hän. Mm. Niin. Vähän samaan kastiin menee tietyllä tapaa. Mm. Mitä vittua sitten? Niin, joo. Siis no, arvaat varmaan kyllä kuka tienaa hitusen verran enemmän kuin minä ja hänen kanssa, kun heilasteli, niin ei mua kiinnostanut vittuunkaan se, että se tienaa niin kuin, ei ihan tuplaten sitä, mitä minä. Ei, mulla oli, en muista missä duuni se oli. Sitä paita päälle sekin hikoilemaan mehemaan. Ai jumalauta! Kuuntelijoille tiedoksi, Ilari rupesi strippaamaan täällä, saatana. Melkein. Vähän korjasin painanalusia ja muuta, niin heti ruvetaan jo strippaamaan. Voin mä ruveta heti strippaamaan, jos haluat. Et rupee saatana niin, tässä. Älä vittu mene yllyttämään. Tämä on kuunteluohjelma, mutta silti. Edelleenkin mä olen se sekapaikka. Kuunneltavissa oleva podcast ja silti kaikilla menee sarveiskalvot. Niin joo. Piti hetkääkään se miettiä, mitkäs vitun kalvot siinä meneekään. Mutta siis tähän tosiaan niin kuin palataksemme. Allekirjoittanuthan joskus heilasteli silleen karvan vajaa 2-metrisen mimmin kanssa. Mm-hmm. Ja voin kertoa, että olimme suhteellisen silmiinpistävä kaksikko, koska tämä neiti oli silloin ainakin varsin sutjakassa kunnossa. Mm. Ja varsin näyttävä. Eikä pelkästään pituutensa ja rungon takia, vaan siis muutenkin kyllä sellainen niin kuin... Christopher Titus on kuvaillut tällaisia naisia sanoilla way out of your league, bitch. Mm-hmm. Niin, ja sitten minä, joka en ole pitkä hoikka ja näyttävä. Niin, nimenomaan ehkä hieman pyöreä ja muuta. No, en saisi pientä asiattomuksia tässä nyt ollenkaan. Mutta siis, joo, se on kyllä sellainen, niin kuin, ja siis meitähän se ei kumpaakaan haitannut. Mm. Se, että meidän jutusta ei tullut mitään, ei ollut mitään tekemistä sen kanssa. Mm, totta kai, varmasti enemmän vähemmän aiheutti katseita niin kuin kadulla. Joo, kyllä, päinvastoin. Meillä oli hyvinkin paljon hauskaa sen asian kanssa. Ihan varmalla, kaikesta pitää osata ottaa huumori irti. Kyllä, mutta se oli kyllä jo siis se niin kuin, että jos jollekin tollainen pituuseroasia on ongelma, niin kyllä se ongelma on ihan sit vaan siellä omien korvien välissä. Mm. Samaa kasti esimerkiksi itse, kun olen sen verran liberaali ihminen avomielinen, että niin kuin, en harrasta tämmöistä vanhanaikaista ajattelua esimerkiksi seksuaalivähemmistöistä. Mm. Niin se, että kun tänä päivänä kun huudetaan esimerkiksi, nykyinen presidenttikisa hyvä esimerkki, niin monille etenkin vanhemman kanssa ihmisille on vielä tämä ongelma Haaviston kohdalla, koska hän sattuu kuulua seksuaalivähemmistöön. Ja se on semmoinen asia, mikä tulee aina ensimmäisen esille.
Ja tämmöisissä kaikennäköisissä keskusteluissa nimenomaan, että kun toinen tykkää omasta sukupuolesta ja muusta, niin se, että jos siitä tulee oikeasti noin vitun iso ongelma, niin ei se ongelma ole siihen, että toinen on homma, vaan se, että se on sun omien korvien välissä, yksinkertaisesti. Kyllä. Mutta siis ei mennä nyt tässä enää loppusuoralla politiikkaan, koska siitä riittää asiaa enemmänkin, mutta niin kuin se, että se on hyvinkin usein tässä kohtaa se, että jos niin kun sulle on ongelma se, että kuka tykkää kenestä ja kuka tykkää tehdä kenen kanssa makkarissa ja mitä, niin, tai se, että jos sä oot 10 senttiä pituusero poikaystävän kanssa, niin kyllä siitä kannattaa ottaa silleen, niin kuin ihan oikein ottaa aikaa, otetaan eväät mukaan, mennään kylppäriin ja tuijotetaan sitä peiliin niin kauan, kunnes se maailmankatsomus muuttuu. Istuu ja kysyy itseltään, niin kuin, että mikä mua tasan tarkkaan niin kuin tässä niin kuin oikeasti häiritsee. Voin sanoa, että moni kun kävisi oikeasti läpi asiaa, niin pitkän ajan kuluttuna joutuisi itselleenkin toteamaan, että mä en itse asiassa tiedä, onko tässä, niin kuin, että mikä tässä häiritsee. Ja sitten kun rupeaa miettimään, että onko tässä niin kuin koskaan ollutkaan mitään järkevää sellaista, minkä takia mua tämä asia pitäisi vittu häiritä. Niin, ja siis nimenomaan se, että introspektio on toisinaan ihan kannattava harrastus. Myönnän, että olen joskus nuorempana ilman silloin hyvin nuorena, kun on aina niin kuin vitsimielessä aina homoteltu toisia. Kaikki meistä, sanotaan meidän ikäiset, on vittu harrastanut sitä. Ja pilkkanimellä ja muuta, niin kukaan suuri osa meistä ei nuorempana koskaan tajunnutkaan, niin kuin mitä se sana edes vittu millään tavalla tarkoittaa. Niin myönnän, että olen joskus itse ollut niin kuin, ilman, että mä oon koskaan ajatellut sen tarkemmin, niin kuin, että miksi mä olen ollut sitä mieltä. Että olin sitä mieltä, että ei ole hyvä, että jos joku on homo ja muuta. Ja yksi kaveri aikoinaan heitti hyvän, mikä sai mut sitten lopulta niin kuin kääntämään. Ja sanotaan, se ei ollut ehkä mikään maailman parhain heitto ja millään tavalla loogisin. Mutta sitten kun sitä rupesi niinku tietyllä tapaa ajattelemaan, niin rupesi itselläkin mieli muuttumaan, niin kun joskus juttelin hänenkään vuosikausia sitten asiasta, ja hän heitti sitten, niinku, että mikä siinä sitten on, niin kun sanoin, että en mä tiedä, mun mielestä se ei ole vaan jollain tavalla ok, en ollut koskaan edes uskonnollinen ihminen, niin että olisi ollut se takana, ja hän heitti, että ajattele asia näin, että se on itse asiassa vaan ihan hyvä, että jos toiset on homoja, että mikä vitun järki tossa nyt on, sanoin, mieti tällä periaatteella. Että mitä enemmän muut miehet niin kun sanotaan, olisi tai kääntyisi homoiksi, niin se olisi meille heteroille, niin sitten kun mietitään niin kun naismarkkinoita, niin se on vähemmän kilpailua. Mä mietin, että totesin, mikä vitu järkeä, niin mikä juttu, mikä järkeä tossa on. Sitten mä rupesin hiljalleen miettimään, niin kun, että totta, on siinä pieni totuudenjyvä. No siis tietyllä tapaa, niin kun, jos mietit, että vähemmän kilpailua, siis, vaikka koska olisi niin kun, chanceja muutenkaan naisiin, mutta niin kun, jos tällä niin kun mietitään niin kun, vähemmän kilpailua, niin silleen totta itse asiassa. Technically true. Näinkin tyhmä juttu, niin jopa sai mulla niin kun raksuttaa silleen, että ei muuten, tuossa on ihan paikkansa pitävä. Totta kai kun ikää tullut, niin ymmärtää sen, että ei niin kun, ihmisiä hekin on. Juu. Niin kuin me kaikki muutkin, ihan sama minkä näköinen, minkä värinen, mistä tykkäät vittu, niin me ollaan kaikki ihmisiä. Joo, ja siis se, että niin kun mulla on tuttavia, nykypäivänä pitää sanoa tuttavia, koska ei nyt enää olla silleen tekemisissä, mutta siis joskus olen ihan ystäväksi kutsunut, niin olen ihan päin naamaa sanonut niillekin, että vittu toi on ihan vitu homo, jotain mitä ne on tehnyt ja silleen niin kuin no, ollaan oltu syömässä jotain, sitten tilaa jonkun, tiedätkö, niin kuin tosi femme drinki, niin sitten on silleen, että on aika gay. Mutta se niin kuin se tarkoitus siinä takana, niin se on, mutta että kun ja toinen ymmärtää sen, mitä sä haet niin kuin takaa, että se ei osaa tietää, että se ei tule pahalla, vaan niin kuin vitsikkäästi, että se ei ole tarkoitettu hänen seksuaalista suuntautumista tai mitään vastaan. Niin. Ja se, että niin kun ja kun se on niin kun sama kuin esimerkiksi just vanhan kanssa ihmiset, kun ne sanotaan ennen vanhaa, kun homous oli, se oli nimenomaan sitä pidettiin mielenvikaisuutena ja sairautena. Juu. Ja se oli vielä niin kuin ihan lailla kielletty asia. Niin totta kai se, mitä sä oot se ympäristö, missä sä oot kasvanut, niin siitä on hyvin vaikea sitten niin kuin yhtäkkiä niin kuin tänä päivänä yrittää vaikea oppia pois. Samoin kuin me ollaan, niin kuin, me ymmärretään asia paljon paremmin, mutta samoin meiltäkin saattaa tulla vähän kuin ystävä, että on muuten aika homon näköistä touhua. Just tämmöisiä sutiakuksia. Meidän ikäiset vielä ymmärtää, mutta nuoremmat tänä päivänä saattaisi katsoa vähän niin kuin vino, mitä sä oikein sanoit. Joo. Yritän niille mennä vielä selittää asiaa niin kuin millään tavalla. No tää on itse asiassa kyllä jo töissä huomannut niin kuin hyvin, että niin kuin lähin kollegani, niin meillä on yli 10 vuotta ikäero. Niin se niin kuin, miten idealistisesti ja poliittisen korrektisti hän lähestyy niin monia asioita, mikä on tietysti mulle silleen, että joo,
vittu, totta kai, anna mennä. Mutta kyllä mua aina välillä vähän hymyilyttää sen, että no, mä en olisi kyllä tota asiaa tehnyt noin tai hoitanut noin tai puhunut noin. Mutta totta kai hän ei ole hoitanut niitä huonosti, vaan päinvastoin. Oikein niin kuin siis 10 pistettä ja papuka ja merkki. Ja laitetaan vaikka yksi pesukarhumerkki, jos niin kuin sitä halutaan. Tai sudenpentumerkki. No vaikka sellainen. Niin se, että... Ja sitten taas, kun meidän esimies on sitten niin kuin selvästi mua saman verran vähintään vanhempi, niin se niin kuin huomaa, kun me kolme ollaan tekemisissä, se, että niin kuin miten mä oon siinä välissä silleen, niin kuin, että tää on niin, kuin niin vitun poliittisesti korrekti kuin ollaan, ja saattaa sitten, tää ei todellakaan ole. Olet kahden ääripään välissä. Silleen, niin kuin aina välillä niin kuin, silleen, että älä nyt saatana! Niin, se on hauskaa välillä olla näiden kanssa, mutta siis se... Sukupolvi erätä just tommonen, niin kun sä oot kahden ääripään välissä niin sanotusti. Kyllä, kyllä. Ja toinen on periaatteessa, toinen on se sensuroimaton ja toinen on sitten se sensuroitu versio. Kyllä, kyllä, ja siis totta kai kumpikaan ei tarkoita pahaa, mutta se on... Mun älykkyysosamäärä on keskimääräistä selkeästi korkeampi ja usein toivon, että olisin niin sanotusti normaali. Taas näet sarjassamme silleen niinku... No vittu, kun toikaan ei ole sen enempää niin kuin mistä ottaa tarttu kiinni. Niin olikohan niinku Stephen Hawking, joka sanoi sitä niinku, että ihmiset, jotka keulii älykkyysessä määrällä yleensä ei ole kovin fiksuja. Tää on kyllä niinku menee just... Ja sosiaalisesti kömpelöitä. Aina ollutkin periaatteessa. Vähän riippuu. Tossa itse mä luin Redditistä vähän aikaa sitten, oli tämmönen... En muista minkä ikäinen se liikka oli kertoa, että sitä vitutti systeeri, tai vanhemmat otti nokkiinsa, kun hän sanoi periaatteessa ihan täysin asiasta. Että se, että jos niinku, oliko se just, että jos systeeri on jossain, niinku, pikkusisko on jossain asiassa, niinku, en muista sitä otsikkoa, niinku, että se on ihan hänen oma vitun syynsä, ja johtuu siitä, että kun pikkusisko on siis helvetin, tämmöinen niinku, just keskimääräistä fiksumpi. Ja kaikki mikä niinku se, ja silloin pahana tapana, kun se itse ymmärrä mitä se tekee siinä väärin, että se on, kun se on ihmettelee, kun kukaan ei halua olla hänen kaverinsa, sisko ei halua hirveästi olla tekemissä ja muussa, ja se ei ymmärrä niinku, kun sillä on yritetty selittää mitä se tekee väärin, on se, että jos on, he pelaa jotain pelejä, joku niinku, koulutehtävä tai muuta, niin mikä on hänelle vitun helppoa, niin sitten kun hän huomaa, että kaikki ei teekään yhtä helposti ja yhtä nopeasti asioita, niin hän menee niin kuin sit kertomaan niistä, niin millä tavalla toinen, niin kuin, mitä sä teet väärin, miksi olet noin tyhmä. Ja ihmettelee, kun hänen kanssaan ei haluta olla niin kuin kavereita, niin se, että just että oli vanhemmilleen sanonut, niin kuin, että se, että toi on sen ihan omaa vitun syytä. Kun vanhemmat yritti tyrkyttää, että jos sä nyt vähän yrittäisit auttaa toista, niin kun mä olen yrittänyt auttaa, niin just tämmönen näin. Vaikka voisi olla älyllisesti niin kuin mahdollisesti älykkyysosamäärän puolesta niin kuin mensajäsen, niin se ei silti tarkoita niin kuin, sama kuin, että jos sä käyt niin kuin korkeakoulut, se ei tarkoita aina, että sä olet fiksu ihminen. Joo, ja siis tämä paljon nimeltä mainitsematon henkilöhän, niin sillähän mä epäilin tätä pitkään, että sillä olisi ollut nimenomaan tämä sama juttu. Et koska se ei niin kuin... Äkkiseltään se ei vaikuta siltä, että se olisi tyhmä, vaan nimenomaan, että se olisi tätä. Sosiaalisesti kömpelö ja muuta, niin kuin, että niin. Ei tilanne tajua muuta niin kuin tuommoista, että se niin. Ei oikein hiffaa sitä periaatteessa vähän niin kuin, miksi sitä nyt sanotaan, ei nyt sosiopaatin piirteitä, siis, mutta ylipäänsä tämmöinen, että ei niin kuin, osaa asettautua empatian puuteen ja niin kuin sympatian puuteen, että ei osaa niin kuin, asettua toisen asemaan. Kyllä. Joo, siis sitähän silloin. Juu. Se on niin kuin ihan selvä, sillä puuttuu täysin. Ja kyllähän mä sunkinkaan epäiltiin, että olisiko ollut sitä, tätä ja tota, mutta sitten kun niin kuin homma, senkaan oli enemmän ja vähemmän joutu olla tekemisissä, niin kyllä mä aika hyvin monen munkin kanssa tultiin jo yhteen samaan lopputulokseen. Että joo. Se on vaan tyhmä. Joo. Se on vaan tyhmä. Se niin kuin sit... tosi ikävää sanoa ihmisestä näin, niin kuin silleen kanssa ihmisestä, mutta Se on vaan tyhmä. Se on vaan yksinkertaisesti tyhmä. Ja siis se on niinku just sarjassamme koulutettu apina. Et kyllä se niinku tiettyjä asioita tekee. Mutta kun koulutettu apinakin saattaisi tehdä asiat vähän jopa paremmin kuin se. Siis tässä on itse asiassa tästä tyhmyydestä nimenomaan. Et kun se on niin ärsyttävää kivuliasta kuin se on, niin tämähän on esimerkiksi Ricky Gervais, sinulle hyvin tuttu hahmo. Brittiläinen koomikko niille, jotka ei siis tiedä. Niin oli, onko se Stephen Colbert, näitä vitun late night with joku.
Niin siinä tota, niin kuin Colbert oli silleen, että mitä, että niin sä pelkää kuolemista. No teemään pelkää kuolena olemista, että sehän siinä nimenomaan kuolemisessa on parasta. Että sä et tiedä, että sä olet kuollut. Se on sama kuin sä olisit tyhmä. Se on ainoastaan kivuliasta kaikille ympärillä oleville. Niin on omituisilta kuulostaa, sit kun rupeaa miettimään tota silleen. No periaatteessa joo, kun sä olet kuollut, sä et tiedä, niin kuin, miten pahalta muista tuntuu. Sama kuin sä olet ihan vitun idiootti, sä etteis tajua, miten tyhmä sä oot. Mutta kaikki muut kyllä tiedostaa ja kärsii sun takia sen takia. Koska se on niin tyhmä. Mutta tähän itse asiassa tällaiseen hienoon loppukaneettiin on hieno päättää tästä. Taas jätiin pari minuuttia vajaaksi. Ei se. Mutta tässä kohtaa tietysti kun ollaan puhuttu vähän vajaasta, niin vähän vajaa on ihan ok. Se on välillä ihan niin. Ok. Vähän tälleen mukailleen Joonaksen. Vaikka se saattaisi olla vähän kivuliasta. Niin. Okei, olla vähän vajaa. Joo, kiitoksia kuuntelijat. Kiitos ja kaikille. Seuraavalla viikolla lisää. Hei. Epäkorrektia toimintaa. Se oli siinä. Kiitokset kaikille ja seuraavaan kertaan.